No niin, nyt ollaan suksittu suolle. Täällä ollaan keskellä suota. Täällä pystyy kävellä, jumalauta. Tää on täydellinen kuvausmesta. Voisi melkein sanoa. Tossa on noita mäntyjä. Elikkä ei oo pelkkää tollasta. Eihän se nyt oo hienon näköistä, jos on pelkkää. Tuohan ruohoa, niin kuin, jos on, tai ootas, kuvataas tosta semmonen näkymä, mikä on, niin kuin, tai millaisia jotkut suot on. Elikkä, että jos se olisi pelkkää tollasta, niin eihän se ole oikeastaan hienoa, se pelkkää ruohoa. Sittenhän se näyttää, mitä onko toi pelto vai suo. Mutta täällä on noita tommosia. Niin juman kautta tää on täydellinen. Paitsi nyt varmaan sieltä jo taustalta kuuluukin, että ei ole täydellinen, vaan jos tota autotietä ei olisi tuossa vieressä, niin sitten olisi täydellinen. Mutta se nyt ei edes nyt haittaa edes sekään, koska tää on niin hyvä paikka, että jopa autotiekään ei pilaa nyt tätä fiilistä. Ja aurinko, niin. Elikkä mä en tiedä missä järjestyksessä nää upitaan nää videot. Mut jos se on upittu nyt semmonen video, missä puhuttiin, että toi aurinko on vähän semmonen kysymysmerkki, että varjostaako se. Niin ei edes sekään varjo. Niinku, tämähän on... Eli nyt saatiin auringon valossa tää mesta. Aurinko paistaa oikeesta suunnasta. Ja täällä pystyy kävellä. Ja mitäs muut, niin ja puut, tuolla on reunalla puita, mutta ei ne niin ei se yllä tänne se varjo, niiden puitten varjo. Tai tää on niin iso tää suo, että se ei, vaikka yksi päivä ajoin tästä ohi, niin ei sitä tajuu, niin silloin ei paistanut aurinko, enkä mä pystynyt tulla kävelykengillä tänne kävelemään tai kuvaamaan, niin sitä, niin kuin se piti tulla nyt katsomaan, että paistaako se aurinko tähän vai ei. Niin, elikkä tavallaan jotenkin yksinkertainen, kuulostaa yksinkertaiselta asialta, paistaako se aurinko suolle vai ei. Mutta ei se ole, se pitää nähdä silmillä. Niin kuin, ei ne ole mitään teoreettisia tommosia, että puu on jossain ja sitten suo on siinä. Varjostaako se puu sitä? Sun pitää vaan nähdä se niin kuin ihan silmällä. Eikä mitään olettaa, että no ei se varmaan ehkä varjostaa. Että ei varjostaa se vissiin, ei kun en mä tiedä. Mut nyt mä tiedän sen, kun mä näen sen omilla silmillä, että se ei varjosta. Elikkä nyt täydellinen. Ja siis tossa oli äsken mä en jaksa uppia sitä. Se oli se eka klippi. Siinä oli siinä ihan rannassa, oli semmosia... Siitä ei meinannutkaan päästä. Sitten mä ei hitto, mä en pääsikään tonne. Sitten heti kun olin sammuttanut videon, se oli vaan joku minuutin klippi. Niin sit, oho, tosta yhdestä kohtaa pääseekin. Ja sitten, se oli täältä keskeltä. Tää on ihan ei nyt kuiva, mutta... Kato, testataas. No ei toi, siis on toi koste, mutta kumppereilla siis pystyy ihan hyvin kävelleen. Ei mitä helvettiä, miksi mä vajoon tän? No joo. Ei sillä, ei tää edes vajo, ei tässä pysty ihan hyvin kävelemään. Siis tää on aivan käsittämätön. Elikkä luetellaan nyt noi positiiviset puolet. Niitä on niin monta, että mä en ymmärrä miten se on mahdollista. Elikkä, kattokaa nyt. Tämmönen mesta, mistä kaikki on kohillaan, kaikki elementit. Miten se on mahdollista? Miksi ei tullut mitään vastoinkäymisiä? Se on ihan ihmeen, uskomatonta. Hei, miksi mä oon puoliksi vedellä? No ei. Siis... Siinä, nyt ollaan suolla. Eikä... Siis noin hyvin niin pystyy olla täällä. Ja silti tää on onhan tää suo.
ihan selvästi. Ettei nyt mikään semmonen fake joku, että siis ja sit niin ja sit noi puut, että siitä tulee vähän semmosti. Tuolla Lohjalla niin ei en mä ikinä tällaista mestaa sieltä löytänyt. Yksi semmonen pieni suo siellä oli yhdessä kohtaa. Siitäkin on varmaan joku video. Niin sehän oli, se on ensinnäkin se oli ensinnäkin varjossa. Eli sitä ei olisi voinut kuvata kuin huonolla pilvisellä tai siis harmaalla säällä. Sitten niin se oli, ei se ollut niin hieno, siellä oli, en mä osaa edes sanoin kuvailla kuinka paska se oli verrattuna tähän. Tää on siis täydellinen melkein. Ainakin tällaisia Etelä-Suomen, sit varmaan joku lappalainen siellä tikahtuu jo nauruun, että mikä toi on, joku puutar, joku tommonen niinku omakotitalon takapiha tai joku. Siellä on varmaan vähän eri kaliberia nämä suot ja kaikki hienot tämmöset. Mutta Etelä-Suomeen niinku mittakaavassa tää on niinku ihan siis aivan niinku en ois uskon, kun tuosta kun ajaa fillarilla ohi, tossa tie menee tossa, en kuvaa paasten aurinkoa, mutta siitä kamerasta kun lähdetään taaksepäin, niin 100 metriä, niin siinä on tie, niin mähän näen silmällä tänne. Siellä on suo, niin kyllähän mä niinku, eiks luulisi, että kyllä sen näkee. Mähän näin tän mestan. Miksi mä en silloin eilen pysähtynyt vaikka siihen tielle ja niin kuin, olisin tehnyt vaan klipin, kuvannut vaan sinne. Toi on onpa hieno. Mutta en mä nähnyt tätä näin selvästi sieltä tieltä. Ei, se pitää tulla tähän katsomaan tätä. Oho. Sä näet se, kun sä menet kauemmas tästä, niin se pienenee. Niin kuin nää kaikki yksityiskohdat pienenee. Tiesittekö tällaista asiaa? Se ei ole sama asia katsoa tuolta kaukaa. Siinä näkee vaan pääpiirteitä, että on toi aika hieno, mutta se yllätti nyt mut ihan niin kuin vielä. Joo, nyt tehdään jalusta, mulla on jalusta mukana. Nyt tehdään vielä jalustalla tästä videota. Ja tässä kuvataan nyt niin kauan, että et uskokkaan varmaan, kuinka paljon täällä. Ja niin, ja siis toi aurinko, niin, eli mä olin jo osittain varautunut, että tässä tulee hukkareissu, että se on varjossa. Niin ja sit siis auringon, niin eli siinä on riski se, että jos se olisi ollut varjossa, niin sitten ei olisi saanut edes, kun harmaalla ilmalla saa, sillä saa sitten tasaisen valon video, semmoisen kuvan. Mutta aurinkoisella kelillä sä saat, siinä on aurinkoinen keli on semmoista aika, aurinkoinen keli on aika riski, se on aika semmoista niinku venäläistä rulettia. Siinä on niinku panokset on aika kovat. Elikkä siis harmaalla kelillä, nyt puhutaan tämmöisestä mestasta, harmaalla kelillä panokset on ihan mitättömät. Ei juuri mitään panosta, tai ei mitään panosta. Mut täällä ne on ihan älyttömän kovat panokset aurinkoisella kelillä. Eli jos se oiskin ollut varjossa, niin sitten ei olisi saatu mitään. Olisi saatu ihan täyttä paskaa. Mä en olisi ehkä edes kuvannut mitään, jos sitä olisi ollut varjossa. Vaikka mä olisin silmällä nähnyt, että vau, hieno mesta, mutta elikkä tyhjin käsin tai toinen vaihtoehto, että ihan perkelee hieno tällaista. Eli pikkasen niinku kovemmat panokset tällaisessa aurinko, että jos haluaa auringossa tai niinku auringon valossa tällaisen jutun. No niin, nyt sitten vielä säästetään nyt jotain löpinää tuohon jalustalla kuvaamiseenkin.